Henkilötiedot. Kuuntele keskustelu ja kirjoita paperille henkilötiedot. Etunimi, sukunimi, syntymäaika, osoite, puhelinnumero ja sähköpostiosoite. Kuulet keskustelun 2 kertaa. Videon kuvauksessa on linkki tehtäväpaperiin. Voit ladata sen. Oletko valmis? Aloitetaan. Hei, kansalaisopisto. Miten voin auttaa? Hei, Terttu Paananen tässä. Haluaisin ilmoittautua saksan kielen alkeiskurssille. Joo, kurssilla on vielä paikkoja. Sanotko uudestaan sinun nimi? Etunimi on Terttu ja sukunimi on Paananen. Kiitos. Ja mikä sinun syntymäaika on? 10. lokakuuta 1998. Eli 10. lokakuuta 1998. Mikä sinun katuosoite on? Hämeenkatu 6, A11. Entä postitoimipaikka? Tampere. Postinumero 33720. 33720. Kiitos. Ja sitten puhelinnumero. 040-825-9746. 040-825-9746. Ja lopuksi sähköpostiosoite. terttu.paananen98@gmail.com. Kiitos ilmoittautumisesta. Sinulle tulee sähköpostitse varausvahvistus ja lasku. Kiitos. Hei hei! Hei, kansalaisopisto. Miten voin auttaa? Hei, Terttu Paananen tässä. Haluaisin ilmoittautua saksan kielen alkeiskurssille. Joo, kurssilla on vielä paikkoja. Sanotko uudestaan sinun nimi? Etunimi on Terttu ja sukunimi on Paananen. Kiitos. Ja mikä sinun syntymäaika on? 10. lokakuuta 1998. Eli 10. lokakuuta 1998. Mikä sinun katuosoite on? Hämeenkatu 6, A11. Entä postitoimipaikka? Tampere. Postinumero 33720. 33720. Kiitos. Ja sitten puhelinnumero.
040-825-9746. 040-825-9746. Ja lopuksi sähköpostiosoite. terttu.paananen98@gmail.com. Kiitos ilmoittautumisesta. Sinulle tulee sähköpostitse varausvahvistus ja lasku. Kiitos. Hei hei. Tarkista vastaukset. Etunimi on Terttu. Ja sukunimi on Paananen. Kymmenes lokakuuta 1998. Hämeenkatu 6, A11. Tampere. Postinumero 33720. terttu.paananen98@gmail.com.